Tervetuloa pelihän legioottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Aloitetaan vierasjoukkueen legistä. Marko Keskinen, päävalmentaja, lyhyet ottelusta. Hyvä voitto, kärsivällinen vieraspeli. Ei oikein. Tuossa äsken vähän niin kuin sitä oikein pelin aikanakin, niin mun mielestä ei ollut tuomalle, että linja niin ei ollut niin missään linjassa. En tiedä mikä rikollisjoukkio meistä on tullut noisten kakkosten suhteen. Ensimmäisessä pelissä 9, tänään taisi tulla 12 ja mun mielestä ei niinku, olikohan puolet semmoisia, että olisi kuulunut tulla, mutta se siitä loistava alivoimapeli, hyvä maalivahtipeli, hyvä puolustuspeli saatiin pelitä pysymään sitten maalien edusta eka erää varsinkin niin pois. Kärsivällisesti pelattiin, ensimmäisessä saatiin maali toisen maalin jälkeen. Pitkainen semmoinen vaihe, että peli kävi sillä, että pelattiin huolimattomasti, tultiin jatkuvasti meidän päätyyn, aloitus tapahtui meidän päädystä. Ja tärkeä Vileniuksen maali, kolmas maali ja toisen erän loppu ja pystyttiin peli niin kuin olemaan kuskin paikalla, vaikka tosin oltiin kyllä ahtaan väliin, kun oltiin sitten jäämien takia, mutta alivoima oli tänään hyvä ja vieras pisteeseen ulos viikolla tyytyväistä. Kiitos. Kotijoukkueen pelijohtaja, päävalmentaja Petri Karjalainen, lyhyt yhteenveto. No, ensinnäkin onnittelut Legille erittäin hyvin pelasivat. Voisi sanoa, että aika lailla käänteinen, mitä olen just tuossa sanoin, että kyllä me oltiin telineissä, meidän kiekollinen laatu oli huonoa. Ylivoiman peli numeraalisesti on varmaan kertoa, että jos nollaa taulussa, niin on pirun vaikea ottaa lätkäpelejä. Kolmanteen erään saatiin vähän näennäisesti johtui myös siitä, että vastustaja pelasi fiksusti tukikeskusta, ei päästy oikein maalintekopaikoille. Ei missään nimessä voi sanoa, että ei pomppinut meille, ei tehty asioita niin hyvin, että olisi ansaittu niitä pomppia. No miksi tänään peli ei sitten missään kohtaa käynnisty? No aina se menee suhteessa vastustajan myöskin, että niin kuin sanotte, kyllä meidän liike varsinkin alussa oli koko ajan potku vastustajan jäljessä ja yksinkertainen hyökkäyspeli on edelleen erittäin vaikeaa, jos syötöt ei mene lapaan. Ja siinähän on vastuu yksilöllä, viisikkotasolla ja viime kädessä valmennuksella. Ja sitten tulee semmoinen tuskastuminen, nuorilla miehillä menee hyvin ylivälissä sitten kiekollinen yrittäminen. Että kyllähän myös me tarvitaan kuussyöttöä omalla alueella, että me päästään edes yrittämään puolustus sinivivan voittamista, niin kyllä se kertoo koko pelin kuvan meidän pelistä tänään. Marko Keskinen, Legi jatkaa puhtaalla pelillä. Mitä on kesän aikana oikein? Kuitenkin viime keväänä Legi kävi Heinolassa hieman eri merkissä. No joo, ei tässä nyt kannata ruveta tässä vaiheessa sarjaa puhumaan, mitä on tehty oikein, mitä on tehty väärin. Tämä on sarja alkaa ja suhtanteet vaihtelee aika paljon tässä sarjassa. Ei siitä sen enempää. Lehdistöedustajilla kysyttävä tuosta ylivoimasta vielä, että jossakin vaiheessa hakkapeleissä näytti olevan hyvässäkin perässä, mutta tänään ei tullut tehoja millään tavalla. Ei, varmaan vähän tuulittikin se, että koska tuli ja nyt sitten kun paljon ylivoimaa tarjolla, ei ensinnäkin siinä tulla taas takaisin siihen laatuun. Meidän syöttämisen laatu oli erittäin huonoa ja ylivoiman pelissä tärkeä asia. Ja semmoinen äijämäisyys, päättäväisyys, koitettiin lopussa vähän yksinkertaista, saatiin muutama tilanne, mutta jos hakataan 15 ylivoimaa, niin on sen aika hurjaa puhua, että hienoista saatiin muutama tilanne. Että siinä on työstettävää keskiviikkoa. Lisäkysymyksiä? Ellei välitetään, anna vielä näitä kenteistä takia onnistuja omasta joukkueesta. Kyllä nuori maalivahti Juvonen oli mies kuitenkin paikalla, että kolmas maali riippui maali, mutta muuten ei oikein osaa arvaa ollut niihin. Ja jos nyt väkisin kaivetaan, niin kyllä Hofferin puolustuksessa pelasi hyvin miehekkään peli. Että vaikea muuten on meidän nipusta tänään onnistujia löytää. Oliko vielä kysyttävää? Kiitoksia. Ellei, kiitoksia päävalmentajalle, Legille turvallista kotimatkaa ja hyvää viikolla.